Mitäköhän mä nyt oikein tässä... Hän on täällä tänään. Kaikkien Suomen naisten märkä päiväuni ja munattomien miesten pahin painajainen. Oppitunti numero 1. Mikit kiinni ja korkit auki. Paljon mulla aikaa tehdä pojasta pelimies? Riittäisiköhän se 1 yö? No jos vaan viinaa riittää. Mutta se on sitten vaan Jorma Tapio ja Matti eikä ketään muita. Jos sä ajattelet tuommoista tavallista esiintymislavaa, niin kuin esimerkiksi ravintolassa, ja sä näet silmissä sen lavan eteen pakkautuneen kiimasen kissalauman, niin milläköhän korkeudella niiden silmät kiinni? Tää on nyt joku kompura. En kyllä yhtään tiedä. No sun munien korkeudella tietenkin. Eihän ne näe susta muuta kuin pelkät munat. Kaikki perustuu sun muniin, koko sun uskottavuus sillä lauteilla. Peli on menetetty ennen kuin se on ennättänyt edes alkaa, jos yksikään nainen epäilee, että siinä niiden silmien edessä lanteitaan vatkaava jätkä, että se on joku tyhjä puntti. No sitä pelkoa ei kyllä ole. Tänäkin vuonna ollut ainakin 300 naisen kanssa. Nythän on heinäkuu. Niin, mutta ei kannata jäädä auton munia yhteen pesään. Kato, herrasmies ilmoittaa naaraalle aina panon jälkeen, että sori vaan, mutta tää on nyt tässä. Kato, kyllä naiset, kyllä ne ymmärtää sen, että eihän pelimiestä voi omistaa. Kyllä naiset tietää, että pelimies on semmonen musta pantteri, kato, ja musta pantteri sen vainoaa vaan. Vainoaa naaraa ja sitten ennen kuin naara sen tajuta mitään, ennen kuin musta pantteri ja sen kimpussa ja pellyttää sen tulkkia näin. Ymmärrätkö? Kato. Ymmärrätkö? Mitä? Ymmärrätkö? Mitä? Ymmärrätkö? No kyllä me taida pikkuhiljaa ymmärtää. Mä lähden koisin. Ai ite viina, helkkari Jorma Tapio nyt nasataan nättyy sana. Mikä siellä nyt? Meni tappelu. Jyrkki vai paini? Painia näyttää. Tommonen ruma nainen, kun se laittaa silikonia tisseihin, niin se on vähän sama asia kuin laittaisi tuollaisen jalopuuraatin ladaa. Kato, on sitä ihan kiva hivellä, mutta eihän se kyyti siitä paljon parane. Entä jos laittaisikin ralliratin? Ei ehkä kyyti paranis, mutta vois pysyä paremmin pukilla, vaikka vähän töyssyttäisikin. Matti, ei. No mitä? Sä oot valmis. Tervetuloa pelimiesten joukkoon.